Maton tamppaaja. Oh, kiitos Nallepuu. Nallepuu! Missä sinä tänne tulit? Verta. Takaovi oli auki. Rappuunhan olisi voinut tulla kuka tahansa. Tässä ohikulkiessani tuli mieleeni, olisikohan siitä liikaa vaivaa, jos lainaisit pikkuriikkisen. Huumeita. Voihan sitä joskus käydä niinkin. Sillä minulta se näyttää loppuneen. Mutta sinä olet lainannut Huumeita. 8 peräkkäisenä päivänä, Nallepuu. Ja sitä paitsi, minulla ei nyt tällä hetkellä ole lainkaan. Huumeita. Mitä ihmettä? Tuossa on Huumeita. Missä? Tuossa. Se varmaankin piileskeli selkäsi takana. Voihan sitä joskus käydä niin. Pistäydyin löytämässä sen sinullekani. Voisitko nyt kiltti antaa vain pikkuriikkisen? En aio. Minulla oli mielessä hieman isompi pikkuriikki. Mä annoin jo. Paljon kiitoksia sinulle. 10 euroa on mun viimeinen tarjous. Ottakaa tai jättäkää. Oho, en kestä enää. $200. Ihmisliha. Ihan. Se oli kiva sinä. Ikävä tuottaa pettymys. Ja pojat kävi saunassa vai? Ei ihme, että haluat muuttaa muualle. Ei. No eihän se nyt sun vikas ollut. Se tyttöhän sua tönäs. Eskentele vain. Katsos, kun Puh tulee takaisin hakemaan. Huumeita. Hän luulee, että minä olen poissa. Miksi sinä sellaista haluat? Koska se Missä? on minulta syönyt. Huumeita. Meidän kellarissa. Se on hän. Pitää päästä piiloon. Hei ihan. Terve Puh. Voi harmi, tyhjä taas. Aika tavata hyvä ystäväni Kani. Oh. Hyvä Kani, ystäväni on muuttamassa pois. Jep, sanoi, että häneltä syödään Huumeita. Huumeita. Oh, se on kamalaa. Kani ystävälläni ei ole Huumeita. Hän murehtii, etten tule enää käymään kylässä. Niinkö? Kyllä. Minun täytyy saada Kani Raukalle Huumeita. ja silloin hänen ei tarvitsekaan muuttaa muualle. Tämä on naurettavaisuuden huipaus. Mutta hyvä tiikeri, emmehän halua, että Kani muuttaa pois. Sitä paitsi olet täydellinen mehiläinen. Onhan sinulla lainatkin. Kuule, Nalle Kuoma, olet oikeassa. Mitä minun pitäisi tehdä, Puh? Ole olevinasi kukkanasu. Tiikeri pörrää ympärillesi ja saa oikeat mehiläiset vakuuttumaan tuoksustasi. Ja kun ne lähtevät pesästä, hae niiden hunajan. No niin, vanha kamu, pannaan menoksi. Pör, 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 pipi, puur, pölpan puu, piir, mä viisaan viis, mehiläisiä ylhäällä puussa siis. Psst, tiikeri. Tiikeri Kiltti, voisitko mahdollisesti pörrätä enemmän marssahtavasti kuin jatsahtavasti? Hemmetin roopea. Haluaa marssahtavana. Kyllä vain se käy, Puh-poika. Pör, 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 pör. Pir, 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 pir. Ruosteessa mä oon ja pahasti. En haluaisi vaikuttaa huolestuneelta, mutta tiikeri... Kuule, pärjäät hienosti, Natu. Pidä vain terälehden ylhäällä. Kutittavat nenää, kun jo...